Tällä videolla aion puhua aiheesta, missä ajassa me elämme. Et joku voi ajatella, että mä puhun näistä tämän maailman ajanjaksosta, että mitä maailmassa nyt tapahtuu, mutta sitä en aio puhua mitään, vaan meistä jokaisesta henkilökohtaisesti. Missä ajassa me elämme? Kun Raamattu sanoo, että tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, niin älkää paatuttako sydäntä. Tämä löytyy hebrealaiskirjeen 3. ja 4. luvusta. Siellä sanotaan useamman kerran, tänä päivänä, niin nyt katsellaan hiukan tätä, missä ajassa me todellisuudessa elämme. Elämmekö menneessä ajassa, tässä hetkessä vai tulevaisuudessa? Väärä tapa elää menneisyydessä. Siellä aikoinaan ennen sotia, kun puhuttiin niitä viipuriajoista, että ne oli oikein niitä hyviä aikoja. Sitten sotan jälkeen oli herätyksen aikaa ja vanhemmat ihmiset varmaan muistaa, ja on nykyään nyt on jo vanhemmatkin ihmiset lähes kaikki siirtyneet ajan rahan taakse. Mutta muistavat, ketkä vielä elävät, että ne oli hyviä aikoja. Ja oli kyllä. Mutta elämmekö me niissä ajassa? Silloin ihmisiä kävi kokouksessa ja me ajattelimme, että nykyään ei enää niin tapahtu semmoisia tekoja kuin silloin tapahtui. Tai sitten 60-70-luvun vaihteen seutuilla, kun oli niin sanottu hippiherätys. Niin silloin ajatellaan ne, jotka silloin elivät ja tulivat uskoon, että ne olivat tosi hyviä aikoja, mutta ei enää tänä päivänä. No, mekin olemme, minä ja vaimoni, tulleet just siinä herätyksessä uskoon 70-luvun alkupuolella. Ja sitten, jotka muistavat vielä sen ylivainioajan, niin ajattelevat tietenkin, että ne olivat niitä hyviä aikoja. Ja kyllä Jumala toimi todella silloin. Mutta emme voi ajatella, etteikö Jumala tänä päivänä toimi. Se on, jos me niin ajattelemme, että se toimi vain silloin, niin me elämme silloin siellä vanhassa ajassa. Emmekä tässä hetkessä. Sananlaskujen kirjassa, anteeksi, Saarnaajan kirja, 7. luku 10. jae sanotaan näin, että älä sano, mikä siinä on, että entiset ajat olivat parempia kuin nykyiset, sillä et sinä sitä viisautessasi kysy. Eivät entiset ajat olleet sen parempia kuin tämäkään aika, sillä eihän Herra ole muuttunut. Se, joka ajattelee näin, että ne olivat parempia aikoja, niin hänen kohtalo Herra on sitten täytynyt muuttua. Tietysti, kun Jeesus sanoi, vaikka hebrealaiskirjeessä sanotaan Jeesuksesta, Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Se, mitä Jeesus teki niitä menneinä aikoina, hän on voimallinen tekemään myöskin tänä päivänä. Tässä ajassa, tässä ja nyt.
niin kuin Ylivainio aikoinaan sanoi, että tässä ja nyt. Hänellä oli aina se sananparsi aina, kun hän puhui niin, että Jumala voi koskettaa tässä ja nyt. Ja ei Herra ole muuttunut. Hän voi tänäkin päivänä tehdä se samoja tekoja. Jesajan kirjan luku 43, 18 jae eteenpäin sanotaan näin, että älkää entisiä muistelko, älkää menneitä välittäkö. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle. Etkö sitä huomaa? Minä teen tiet autiomaahan, virrat aavikolle. Minua kunnioittavat metsän eläimet, sakaalit, rutsit, koska minä johtan vedet autiomaahan, virrat kuivaan maahan, antaakseni kansan minun valittuni juota. Kansan, jonka olen luonut itseäni varten, on julistanut minun ylistystäni. On julistava minun ylistystäni, niin hän tässä sanottiin. Että kansa, jonka hän on luonut, siis me, on julistava hänen ylistystä. Ihan tässä ajassa, tässä ja nyt. Jos me elämme menneessä ajassa, niin me emme kykene ottamaan vastaan sitä, mitä Herra tänä päivänä tahtoo meille antaa. Tosin Raamattu nyt sitten sanoo, että muistelkaa entisiä aikoja. Mutta oikeassa mielessä on hyvä muistellakin niitä aikoja. Hebrealaiskirjeen 10. luvussa 32 jae siitä eteenpäin sanotaan näin, että muistakaa menneitä päiviä, jolloin te valon päästyttyä niin kestitte monet kärsimyksen aiheuttamat kamppailut. Toisaalta teitä häväistiin ja ahdistettiin kaikkien katseltavassa. Toisaalta taas olitte niiden kohtalotovereita, jotka kokivat samaa. Te kärsitte yhdessä vankien kanssa ja iloiten hyväksytte omaisuutenne ryöstöön, sillä te tiesitte, että teillä on parempi omaisuus, joka pysyy. Älkää siis heittäkö pois rohkeuttanne, jonka palkka on suuri, sillä te tarvitsette kestäväisyyttä, että täyttäisitte Jumalan tahton, saisitte sen, mikä on luvattu. Vielä vähän aikaan, aivan vähän, niin saapuu se, joka on tuleva, eikä viivytte. Oikealla tavalla muistella niitä enneitä aikoja. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja kirjoitti näille juutalaisille tämän kirjeen, jotka kun olivat tulleet uskoon, he kestivät kaiken sen häväistyksen, mitä heitä kohtasi. Mutta nyt he alkoivat kääntyä takaisin, he eivät enää kestäneetkään sitä. Ja Hebrealaiskirjeen kirjoittaja rohkaisi heitä, että muistakaa entisiä aikoja, kuinka te silloin kärsitte. Te tarvitsette tänä päivänä saman rohkeuden, mitä se silloin sai. Ja sitten otetaan nyt tulevasta ajasta. Eläminen tulevassa ajassa. Ja siellä ensimmäiseksi niin meillä voi olla pelkoja, murhetta,
tulevasta ajasta, että miten siitä selvitään. Siellä voi olla elatuksen murheita, sairautta, miten sairautesta selvitään ja kaiken näköistä muutakin murhetta ja murehtimista. On tutkittu sitä murehtimisesta, että yli 90% murehtimisista on ihan turhaa. Ne eivät koskaan toteutu tai ainakaan siinä määrissä toteutu, kun sitä itse murehtii siitä. Se on aika suuri määrä sitä murehtimisestä, että ihan turhaan murehtii. Ja sellainen ihminen, joka murehtii tulevaisuutta, niin se ei kykene elämään tässä hetkessä. Ei kykene luottamaan Jumalaa niin, että jättäisi kaiken murheen hänen päälleen. Filippiläiskirjeen 4. luvussa 6. ja 7. jae sanotaan, että älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksessa ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja meitä siis kehotetaan kaikki murheet heittämään hänen päälleen. Hän pitää meistä huolen. Ja sitten toiseksi tulevaisuuden suunnitelmat. Jaakob kirjoittaa kirjeessään 4. luvun ja 13. jae ja 15. niin hän sanoi näin, että kuulkaa nyt te, jotka sanotte, tänään tai huomenna matkustamme sinne ja siihen kaupunkiin, viimemme siellä vuoden, käymme kauppaa ja saamme voittoa. Ettehän te tietä, mitä huominen tuo tullessaan, millainen on teidän elämänne, savu te olette, joka hetken näkyy ja sitten haihtuu. Sen sijaan teidän tulisi sanoa, jos Herra tahtoo, elämme, niin teemme tämän tai tuon. Me saatamme suunnitella kaiken näköistä, että mitä me teemme, mutta jätämme sitten tämän hetken ja sen, että ei ne meidän suunnitelmat aina toteudukaan. Emme luotakaan, että Jumala hoitaa asiat. Totta meidän suunnitella täytyy etukäteen moniakin asioita, mutta ettei se jää siihen, että me vaan itse koemme ja suunnittelemme ja sitten saamme pettyä sen jälkeen, kun se ei toteudukaan. Vaan jätämme kaiken asian Herran käsiin, että hän johtaa ne asiat. Ei ole väärin suunnitella etukäteen, mihin menee, kun Paavalikin suunnitteli silloin, kun hän kirjoitti tämän roomalaiskirjeen. Hän sen 15. luvussa ja 20. jakeessa sanoo näin, että kun olen suorittanut tehtäväni ja vienyt heille turvallisesti tämän keräyksen tuoton, matkustan teidän kauttanne Espanjaan. Kysymys oli siitä, kun Filippistä ja Korintosta ja monesta muusta seurakunnasta kerättiin Jerusalemin pyhille avustusta. Ja
Paavali sitten vei sen sinne Jerusalemiin. Niin hän siinä tässä sanoo sillä tavalla, että hän kun on saanut tämän tehtävän tehtyä, niin hän teidän kauttanne matkustaa sitten Espanjaan. Raamattu ei kerro sitä, että kävikö hän Espanjassa, mutta perimätieton mukaan hän olisi käynyt. Mutta se ei tapahtunut sillä tavalla, kun hän itse suunnitteli. Hän joutui Jerusalemissa vankeuteen pidätetyksi ja joutui sitten vankeuteen ja oli Roomassa vankeutena. Mutta perimätiedon mukaan hänet päästettiin sitten vapaaksi ja se olisi sitten sillä aikana käynyt sitten Espanjassa. Ennen kuin hänet uudestaan pidätettiin ja sitten koki sen marttuurin kuolema. Herra voi asettaa esteitä suunnitelmille, kun Paavali oli toisella lähetysmatkalla, niin siellä sanotaan apostolien teossa 16 luku ja 78. 16 luku ja 6 jae ja 7 jae näin. He kulkivat Frygian ja Galatian kautta, sillä pyhä henki esti heitä julistamasta Aasiassa. Tultuaan Mysian kohtalle he yrittivät lähteä Bitiumiaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut sitä. Heillä oli suunnitelma, mitenkä he julistavat evankeliumia ja missä, mihin he menevät, mutta tässä sanotaan, että pyhä henki esti heitä julistamasta Aasiassa. Ja Jeesuksen henki ei sallinut heitä mennä sitten Bitumiaan. Ja sen jälkeen sitten Paavali näki yöllä näyssä, että makedonialainen mies häntä huusi, että tule yli ja auta meitä. Ja he lähtivät sitten heti sitten Euroopan puolelle, Filippiin, ja siellä sitten julistivat evankeliumia. Sitten vielä kolmanneksi tästä tulevaisuudesta. Niin me voimme elää tulevaisuuden haavekuvissa. Se saattaa olla niin, että olet saanut profeetian sanoman ja siinä on luvattu suuria tekoja, että sinä tulet tekemään. Se sanoma saattaa olla ihan oikea sanoma, mutta nyt sinä itse olet ottanut sen sanoman sillä tavalla, että sinä elät siinä, etkä tässä hetkessä. Kun Jumala ei välttämättä vie ja hyvin harvoin vie sinne suuriin tekoihin silloin, kun hän on tuonut sen sanoman. Vaan hän johtaa pikkuhiljaa asioita eteenpäin. Ja sinun täytyisi malttaa odottaa Jumalan suunnitelmaa. Mutta jos sinä jäät sitten ajattelemaan vain sitä, että mitä sitten tapahtuu siellä, etkä tässä hetkessä tee yhtään mitään, niin sinä elät siellä tulevaisuuden haavekuvissa. Sananlaskuun 27. luku ja ensimmäinen jae sanotaan, että älkää kerskailko huomisesta päivästä, ethän tietä, mitä kukin päivä tuo tullessaan. Sinun ei tarvitse kerskata sitä tulevaisuudesta, mitä silloin tapahtuu, sillä kyllä ne aikanaan sitten tapahtuu. Kaikki se, mitä Herra on suunnitellut sinun kohtallesi. Mä muistan tuon Uno Palosen, se
kun hän puhui täällä Harjavallassa, erässä puheessa mainitsi, kun hän oli jossain seurakunnassa työntekijänä, ja siellä oli sitten yksi henkilö, joka ei oikeastaan tehnyt mitään, mutta hän eli sitten siellä tulevaisuudessa, ja se oli sanonut joskus sitten Uunolle, että kyllä siinä sitten Uunonkin leuka loksahtaa, jos kun Herra alkaa hänen kauttaan toimia. Aikaa kuluu ja Uuno sitten sanoo, että eipä ole leuka loksahtanut. Eletään tässä hetkessä eikä niissä tulevaisuuden haavekuvissa. Jumala on kaikissa pienissäkin tehtävissä mukana, ja eikä niitä pieniä tehtäviä kannata halveksia. Ja jos me olemme pienissä tehtävissä uskolliset, Jumala johtaa sitten suurempiin tehtäviin. On muistettava, mitä Jeesus sanoi siellä Matteuksen evankeliumin 25. luku. 34. jae siitä eteenpäin. Silloin kuningas sanoo oikealla puolella oleville: tulkaa tänne te isän siunatut. Te saatte periä valtakunnan, joka on ollut valmistettuna teitä varten maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä ja te annoitte minulle ruokaa. Minun oli jano ja te annoitte minulle juotavaa. Minä olin muukalainen ja te otitte minut luoksenne. Minä olin alaston ja te vaatetitte minut. Minä olin sairaana ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankilassa ja te tulitte minun luokseni. Silloin vanhurskaat vastaavat: Herra, milloin me näemme sinut nälkäisenä, ja niin edelleen, ne mitä tässä edellä lueteltiin, niin milloin me semmoisia tekoja teimme? Ne olivat tavallisia pieniä tekoja, jokapäiväisiä asioita. Niin pieniä, etteivät itsekään huomanneet, että mitä he olivat tehneet, mutta Herra arvosti niitä ylenmäärin. Huomaa, mitä tästä luettelosta puuttuu. Siellä ei puhuta mitään sairauden parantamisesta. Ei puhuta mitään kuolleiden herättämisestä. Eikä mistään muustakaan armolahjasta. Vaan ihan tavallisia päivän, tavallisia jokapäiväisistä asioista. Antaa nälkäiselle ruokaa, alastomille vaatteita ja niin edelleen. Pieniä asioita. En mä millään tavalla halveksi armolahjia, ne ovat erittäin tärkeitä tänä aikana. Ja Raamattuhan kehoittaa niistä pyrkimään osalliseksi ja anomaan niitä. Mutta ne eivät ole mitkään ansioita.
Niihin me emme voi vedota silloin, kun me olemme sitten tässä tuomioistuimen eteen. Siellä tulee kysymykseen vain nämä pienet asiat. Mitä me olemme tehneet Jeesukseen? Ja Jeesus sanoi, että kaiken sen, mitä olette tehneet näille vähemmille minun veljille, sen te olette tehneet minulle. Siellä kyllä sanotaan, toinenkin luettelo on Raamatussa, Matteuksen evankeliumin 7. luvussa, kun Jeesus siellä sanoo näistä henkilöistä tällä tavalla. Monet sanovat minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimessäsi rohetoineet, sinun nimessäsi ajaneet ulos riivaajia, sinun nimessäsi tehneet paljon voimatekoja. Silloin minä vastaan heille, minä en ole koskaan tuntenut teitä, menkää pois minun luontani, te laittomuuden tekijät. Me emme voi näillä armolahjoilla ja näillä voimatekoilla, näillä ihmeillä, niin millään tavalla kerskua. Jos me niillä voisimme kerskua, niin eiväthän ne olisi silloin armolahjoja, jos me niiden ansiosta pääsisimme perille, niin ne eivät todellakaan olisi silloin armolahjoja, ne olisivat ansioita. Mutta kun ne ovat armosta annettu seurakunnan rakentamiseksi, ei meidän pelastumiseksi. Ja sen tähden niitä tulee anoa, että seurakunta rakentuisi niiden kautta ja Jumalan valtakunta menisi eteenpäin. Mutta eivät ne ole meidän ansioita, että sen kautta pelastuisi. Ja kaikki ne teot, mitä armolahjoihin kuuluu, voimateot ja kaikki niihin, niin ellei ole rakkaus motiivina niiden käyttöön, niin ne ovat turhia. Paavalihan sanoi siellä ensimmäisen korintolaiskirjeen 13. luvussa, että vaikka minulla olisi kaikki nämä, ja en mä olisi mitään. Ne olisi vain helisevä vaske ja kilisevä kulkune. Että ellei rakkaus vaikuta siihen, niin ei niillä ole mitään arvoakaan silloin. Näin Paavali sen tuo esille. Ja nämä, mitä Jeesus sitten sanoi, että minun oli nälkä, minun oli jano ja niin edelleen. Ja te annoitte minulle kaikki nämä tarpeet. Niin ei se ole muusta kuin että rakastaa Herraa Jeesusta. Niin se laittaa meidät liikkeelle ja me teemme näitä tekoja. Vaikka emme niitä sillä tavalla huomaisikaan tekevän. Siis oli vain kysymys näistä pienistä arkipäiväisistä asioista. Hebrealaiskirjeen 13. luku ja sen toinen jae, siinä on hyvin mielenkiintoinen jae. Kun siinä sanotaan näin, että älkää unohtako vieraanvaraisuutta, sillä sitä osoittamalla jotkut ovat saaneet tietämättään pitää enkeleitä vieraana. Kun sinä kutsut ystäviä kotiin, ihan vaikka tuntemattomiakin ystäviä, ja heidän kanssaan sitten keskustelet ja juot kahvia ja ehkä syöttäkin aterian, niin mistä tietää, vaikka enkeli olisi sinun kanssasi siinä.
Näin tämä Raamatun jae antaa ymmärtää. Jos me olemme vähässä uskollisia, niin hän laittaa meitä paljon haltijaksi. Matteuksen evankeliumin 25. luku siinä 21. jae, tässä jaksossa, mistä tämä jae on, niin siinähän kerrotaan näistä leiviskoista, jotka annettiin sitten palvelijoille, ja siellä oli 10 leiviskan saajaa, 5 leiviskan ja sitten 1. Niin siinä sanotaan näin, että 21. jae. Hänen herransa sanoi hänelle, hyvin tehty sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä sinä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi. Tule herrasi ilojuhlaan. Että ollaan vähässä uskollisia ja eletään tässä hetkessä. Ei eletä sillä vanhassa, menneessä ajassa. Tosin me hyvä on muistella niitäkin aikoja, mutta ei eletä niissä ajoissa. Eikä eletä sillä tulevaisuuden haavekuvissa. Me voimme suunnitella tulevaisuutta, mutta emme voi sillä aivan kuin elää niin, että jätämme tämän hetken, että tänä hetkenä tee mitään. On melko varmaa se, että mitä sinä olet tänä päivänä, sitä sinä olet tulevaisuudessakin. Jos et sinä tänä päivänä tee mitään, niin tuskinpa sinä teet tulevaisuudessakaan mitään. Ja jos sinä tänä päivänä olet uskollinen Herralle, sinä olet myöskin tulevaisuudessa uskollinen. Ja niin kuin tässä sanotaan, että hyvä, hyvin tehty sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Vähässä sinä olet ollut uskollinen. Minä panen sinut paljon haltijaksi. Tämmöisiä asioita minulla on ollut mielessä tuota esille. Ja nyt mä olen sen sitten puhunut ja ota se mikä on hyvää ja jätä se mikä on huonoa. Mä toivotan sinulle Jumalan siunausta ja sitä, että sinä nyt olet uskollinen sillä paikalla, mihin Herra on sinut asettanut. Ja sinä, joka et tunne vielä Herraa, niin hän on tänä päivänä se, joka pelastaa. Tänä päivänä, jos sinä kuulet hänen äänesi, älä paatuta sydäntäsi. Aamen.